Sähköposti, kalenteri ja ajanhallinta Trust CRM:ssä. Trustin CRM:n omasta työtilasta seuraat omia ja muiden menoja sekä tehtävälistoja. Sisään rakennetulla sähköpostilla pidät asiakashistorian ajan tasalla helposti. Sähköpostin lisäksi samasta näkymästä löytyvät jaettu kalenteri ja tehtävälista takaavat, etteivät tapaamiset ja tehtävät unohdu. Tehtävät ja muut aktiviteetit on helppo merkitä valmiiksi suoraan listasta. Kalenteriin merkitään aktiviteetteja maalaamalla ne sopivaan paikkaan ja valitsemalla, minkälaisesta aktiviteetista on kysymys. Aktiviteetin tietoihin syötetään, minkä tyyppisestä aktiviteetista on kysymys ja mihin yritykseen se sitoutuu, ja mitä lisätietoja aktiviteettiin liittyy. Aktiviteetin kestoa voi myös muokata. Kalenteriin syötetty aktiviteetti siirtyy tehtävälistalle ja asiakkaan alle CRM:ään. Näin sähköposti, tehtävälistat ja kalenteri integroituvat saumattomasti CRM:ään. Näin asiakashistoria pysyy ajantasaisena eikä tietoa tule turhaan syötettyä useampaan paikkaan.